numero 1 on ehdottomasti se, että kun valitaan hoitotuotteita eläimillä, että ei voida puhua laadusta eikä voida puhua tuoteturvallisuudesta, eli siitä, että se tuote käyttötarkoituksessaan olisi turvallinen sen eläimen käyttää, jos ei sieltä löydy aineosia. Et se on numero 1, sieltä pitää löytyä ihan kattava lista aineosia, ei vaan ne hauskat kivat luonnonaineet ja sen jälkeen syvä hiljaisuus. No sitten toinen, mikä on tärkeää, mitä pitää tarkistaa, kun ostaa hoitotuotteita eläimille, niin täällä ei purkissa saa missään esiintyä kemikaalien varoitusmerkkiä. Ei syttyvää, ei syöpyttävää. Semmoisia ei käytetä eläimille. Ei ole mitään syytä käyttää niin kovaa kemiaa näissä tuotteissa ja riskeerata sen eläimen turvallisuutta. Ja sitten kolmantena pitäisin tärkeänä sitä, että sen kyseisen yrityksen ja tuotteen takaa löytyy jotain tosiasiallista osaamista siihen, että on kyky tehdä näitä muutakin kuin vaan tunnettu iso nimi, brändinimi, jolloin osataan antaa ohjeet, miten sitä tuotetta käytetään, miten se säilyy, niin näillä pääsee jo aika pitkälle.